Joitakin suomalaisia. Se, mitä Venäjän vaaleissa tapahtui, oli minusta kahdenlaista. Oli huonoa, oli vaalivilppiä, mutta oli myöskin hyvää vaalivilpistä huolimatta. Venäjän kansa näytti ja muistutti, näpäytti vallanpitäjiään. Se on hyvä. Ja vallanpitäjät puolestaan näyttävät ottaneen vastaan sen näpäytyksen, mikä on toinen pieni askel demokratian tiellä. On tärkeää nähdä tämä, ja erityisen tärkeää nähdä sitten se, miten presidentinvaalit Venäjällä sujuvat. Niihin on aikaa vähän enemmän kuin meillä, 3 kuukautta. Mutta mitään vakavaa huolestumisen syytä ei Venäjän tilanne, niin kuin ei toi muukaan maailman tilanne meille todellakaan nyt aseta. Minusta tämä pohjoismainen yhteys, joka erinomaisesti todentuu täällä Turussa, jatkuvana kauttakulkuna, se on äärettömän tärkeä. Ehkä siihen kannattaisi ottaa kokonaan uudenlainen näkökulma myöskin. Pohjoismaat ovat valtava hieno brändi maailmalla. Ja me tiedämme, että jotkut Nokiat, Coca-Colat maksavat mitä tahansa saadakseen niin sanotun hyvän brändin. Tämä on ilmainen brändi. Sitä kannattaisi varmasti jatkossa vähän enemmän miettiä. Voidaanko siitä brändistä irroittaa jotain konkreettista hyötyä meille kaikille? Niin kuin tuolla jo tänään sanoin, olen varma, että vakaa yhteiskunta tulee olemaan kilpailukykyvaltti. Valitettavastikin, koska se pitää sisällään myös sen, että kaikki yhteisöt eivät ole aivan vakaita. Jos me katsomme Etelä-Eurooppaa, siellä on levottomuutta. Melkoisestikin ihmiset kokevat tulleensa epäoikeudenmukaisesti kohdelluiksi. Siinä on yksi sanoma meille. Pidetään me huoli siitä, että tämä kansallinen eheys, kansan eheys, sosiaalinen koheesio, miten vaan halutaan se sanoa, että se säilyy. Että me pidämme kiinni siitä, että me jokainen olemme työssä Suomella, että me jokainen olemme arvokkaita toinen toisillemme, koska sillä tavalla me yhdessä tätä maata teemme. Ja sillä tavalla tämä maa on tehty. Sillä tavalla Suomesta on tullut maailman parhaiten edistynyt maa toisen maailmansodan jälkeen. Se on ollut suomalaisuutta, sitä mitä meillä on sisällämme, enemmän kuin ulkonaisia luonnon rikkauksia tai muitakaan rikkauksia. Sillä tämä maa on rakennettu ja sillä minä haluan olla sitä rakentamassa edelleenkin. Joku tulee ja sanoo, että nämä vanhat arvot ovat vanha-aikaisia. Se on täyttä pötyä. Kyllä nykymaailma vaatii vahvat arvot, eikä niitä arvoja, joita Suomessa on opittu vuosisatojen aikana, kannata lähteä noin vaan vaihtamaan. Ne sopivat bittimaailmaan, tietokoneiden maailmaan oikein hyvin. Pidetään niistä kiinni. Hyvät ystävät, näillä sanoilla mä kiertelen tässä vielä hetken ennen kuin me joudutaan jatkamaan. Jos teillä on jotain kysyttävää, tämä mikrofoni on käytössä. Tai sitten voitte kysyä kahden kesken ihan miten vaan kaikki passaa. Ja ottakaa kiinni sitten se pienen puolen ruskeatakkinen mies, joka siellä kiertelee. Se olen nimittäin minä. Kaikkea hyvää teille.